Hyvää huomenta. Kello on 11 ja olemme aamupala pöydässä. Saatiin mettään ylös sängystä. Vähän oli univelkaa ehkä. Ei ole kerennyt vetää päikkereen. Hyvä, että nukuin. Mulla oli sama juttu, mä nukuin. Joo, oli jatkuja lopuksi. Ja itse asiassa nyt kävi aika hyvä checka tämän safkan suhteen. Me katsottiin kisen kanssa, että mitä paikkoja täällä on, että mistä ei saa pelkkää nasikorengia. Niin oli kaksi ravintolaa, toinen oli 17 kilometrin päässä, toinen oli 1,5 kilometrin päässä, tää oli 1,5 kilometrin päässä. Tää näyttää aika passin. Ja mehän ei paikallista ruokaa syödä. Faktous. Joo. Tommosta. Mä maksan joku 23,5 euroa, eli aika kallis. Mutta ei vaan mitään. Elämä on kallista. Suomessa vielä kalliimpaa. Mitä me pojat tehdään tänne? Mulla on idea. Kerro. Mä näin surffaamaan. Mä en oo ikinä surffannut. Se on varmaan ihan niinku ässiä aluksi. Mutta mä haluaisin nähdä tai kokeilla millaista on. Mä oon laudan laskenut ehkä 3 kertaa. Mm. Otetaan joku opas, näyttää meille vähän, miten tää homma toimii. Me ollaan kaikki kuitenkin aika silleen... Opas on ainakin pakollinen. Joo. Mä oon kyllä ihan pro. Mä oon surffaa. Mitä? Mä oon ihan pro surffaa. Ai joo? Joo. En usko hetkeäkään tämä. Hyvä. Mutta mä oon kaikki niinku koordinaatio. Ja hyvin, jos te saatte lasketella ja mä osaan lasketella ja ehkä osaa ottaa palloa kiinni ja pelaa fudista, niin siinä varmaan pärjää semmin pitkään se auto. Mä vähän epäilen. Kyllä mä veikkaan, että mä ollaan ihan ok. Kyllä mäkin veikkaan. Ei siinä niin kauan voi mennä opetella. No saa nähdä, mä en oo siis elämässäni koskaan ois pyykkilautaa, niin Miten se surffilaudan kanssa menee? Ainakin se on vissi aika hyvä niinku reeni. Kun siinä pitää kauhaa sitä puoli tuntia sinne mereen syvemmälle, että pääsee taas alemmas. Otetaan vaikka reeninä sitten, jos ei siitä muuta tuu. Oliko tää niinku, että mennään vaan. Kai se on pakko, vaikka just sanottiin jää. Alkureissussa kyllä luvattiin, että käydään surffaamassa. Jossain kohtaa sanottiin äidille, että ei me ehkä tarvii mennä. Mutta ajat muuttuu ja... Ja seura muuttuu. Sekin on kyllä totta. Tiippi. No. Syödään nyt tässä ja... Mä haluaisin tehdä kyllä videon valmiiksi, niin kun lähdetään sen omalta osalta. Aika hyvä, jos haluat, koska mullakin on vielä to-do-listassa aika paljon juttuja, mitä... Mä ajattelin, että mä olisin eilen halunnut, mutta kun ei kerennyt vielä. Me tehdään hetki töitä, sit lähdetään sinne jossain kohtaa. Koska joo. Toi auttaisi kovasti, jos sais vähän tehtäviä pois alta. Joo. Siinä kuulitte. Moi. Tai hei. Tai terve. Oho, mä näytän ihan surffarilta. Tää on hyvä juttu. Punnertaaksä äijä täällä? Joo, tänään 80 tehty. Täytyy heittää mutelle, muuten lähtee mainoksi. Joo, 80 tehty tänään. Aika monta. Sitten ei vähän vatsoa tossa. Oot sun olkapäät kasvanut? Sano sä. Ei ne kasva punnertamista. Kasvaatko kyllä, eikö ei tee? Jätkät lupas viime videolla, että pitää pitää pikku houstoudi tästä kämpästä, niin sehän tehdään. Me tultiin pikkusen tämmösen budjetimpaa paikkaa. Paljon meillä oli? Tää oli 51 euroa yö, eli tosi halpa kuitenkin kaksikerroksinen kämppä. Tää on alueena vähän tällainen kyseenalainen, nimittäin tuolla on vähän tommoista erikoista. Tie on ihan ja se on vähän semmonen geton näköinen mesta. Hauska läppä, mitä kävi aamulla. Mulla on huone siis tossa. Ja oli siis ihan nakkisillaan. Tossa ikkuna edessä ja tossa niinku, no jos kuvaa täältä päin, tossa on tommonen niinku temppelihomma. Tossa on kun muija laittu just niinku suitsukkeita. Siis se vähän vilkas meikää vähän meikä lisää. Sillä tälleen näin, se vaan katto pois. Ei siis silleen mikään erikoinen, mutta se oli ihan hauska. Vähän kiusallinen tilanne. Joo. Tolleen temppelisuitsukkeita ja kise kattelee munapaljaa. Mutta eipä. Tuosta varmaan ihan hirveästi tuonne näytti. Joo, niin ja ikkunathan ne heijastuu vähän niinku näette, niin ei välttämättä nähnyt. No, ehkä näki, mutta ei se haittaa. Mut tosiaan esittely tästä kämpästä. Näet löytyy tällainen pikku autotalli tästä, tai autokatos. Siinä on poikien skootteri. Se on muuten aika tyylikäs, ihan bränikkä. Meillä on tää ovi ollut koko ajan auki. Täällä ei hirveästi jengity kyselee, mutta tää ei oikein pysy kiinni. Tää pitäisi iskeä avaimen, mutta se nyt on siinä. Piha-alueelta meiltä löytyy kise. Tähän ulkopuolella on kytketty tällainen allas. Siellä on pikku... Kävit sä muuten tossa hieronnassa? Tuleeko tosta mukaan painaa? Ei kunnolla, mut mä kävin siis, oli hauska. Sitten löytyy taas tällainen perus piha-longe. Tänne voisit tulla varjoon makoille. Mikäköhän tää oikee nimi on? Kiva tietää. Niin ois. Joka kerta semmonen löytyy.
Ihan sille. Joo. Vähän löytyy palmupuita. Tää totta nurtsi on vähän sellainen, että se oma nurtsi ja sit sä katsot naapurin nurtsiin, niin se näyttää hyvältä. Meidän nurtsi näyttää täältä, niin aika vähän tämmönen kämänen. Semikova liikenne tässä on, että koko ajan tossa menee jotain mopedeja ohi. Mutta mennään sisälle, tsekkaamaan. Sisältä löytyy tällainen rento oleskelutila, niin kuin näkyy, niin täällä on selkeästi pojat asunut, kun kaikki kamat on vähän jätetty mihin sattuu, mutta tiiäks, kun täällä ollaan vaan pari yötä, niin ne voi sit korjaa kerralla pois. Vedettiin brekku siinä, tuolla näkyy ulkoa toi allas. Keittiö on tämmönen ihan perinteinen, siisti keittiö, ei sinänsä mitään ongelmaa. Tää on hauska, tää näyttää, että tää on niinku joku, tiiätsä, kahvela, missä on tämmöset mainoskyltit. Ikkunasta näkyy tänne takapihalle, siellä ei sinänsä oo mitään muuta kuin toi yksi pöytä, näette sen hetken päästä, mutta löytyy jääkaappi, vesikone, telkkari. Sitten löytyy tämmösiä about samanlaisia makkareita, tää on meikäläisen, tää on ihan hirveässä kunnossa, mutta tiiätsä, I'm a guy, niin mä en jaksa hirveästi ressaa sitä. Perinteinen, meillä on aika tärkeä ottaa täällä aina omat huoneet, niin tulee tuplasänky ja tossa pääsee myös vissiin tohon ulkopuolelle. Löytyy ilman viilen niin ja kylppäri on vähän tämmönen todella kämänä. Tai kämänen ja kämänen, mutta sanotaan, että tässä on kaikki tarvittava, mitä tarvitaan. Se, mikä ärsyttävää tässä villas on, että kun täällä on kulttuuri, on se, että kun on monia käytä vessapaperia, niin täällä ei vessapaperi ollenkaan, niin pidellä sitten pylly pyyhitään. Takapihalta löytyy tosiaan tämmönen pikku oleskelutila kans. Voi juoda äijien kaasi kaljan tai kuus. Ei sinänsä mitään erikoista. Ja sitten mennään yläkertaan. Tää on kaksikerroksinen tämmönen kämppä. Ja tää on ihan mukava siis. Että tässä ei oo sinänsä mitään valittamista, mutta ei tää mikään luksurivilla oo. Mut jos mietitte, niin äijät asuu tää kuitenkin 2,5 kuukautta, niin ei voi kyllä koko ajan spendaa semmoista 100 euroa, joka tulee vähän kalliiksi muuta. Sitten yläkerrosta löytyy partsi molemmilta puolilta. Tää on tää takapiha, eli tossa alla olisi pöytä, missä voi juoda jätkien kanssa. Kaljan tai kuus. Maisemat on tällaiset. Siellä on pari paikallista tyyppiä tekees hommia, eli istuskelee. Täällä on varmaan tällä hetkellä niin kuuma, että täällä ei tehdä töitä. Olin tossa pihalla, meinaan tänään ottaa vähän arskaa, niin tuli aika kova soija nopeasti. Sitten löytyy kaksi master bedroomia. Ensimmäiseksi löytyy kissan master bedroomia. Ai, täällä on tuplasänky. Okei, perus. Tää on ihan itse asiassa smoothi. Tää on vähän kivempi kuin meikän. Täältä löytyy kaapistot ja kaikki. Vessassa haisee vai? Vähän. No joo, tää haisee tämmöset kosteat. Mm. Hyi. Joo. Niin haisee. Tällainen perus. Perusmesta. Oli kyllä aika rankka. Joo. Hui saa. Sehän olisi semmonen, tietä, homehtunut kloori. No, joo. Semmonen, että siellä on niinku kloori, joo. Sitten löytyy iluhuone. Ai kato, moro. Terve, hommia. Joo. Tää on perus tämmönen hyvä. Nää kaikki on about samanlaisia. Haisiks täälläkin? Joo, näissä kylppäreissä ei ole sinänsä mitään erikoista. Mut jos mietitte 51 euroa yö tämmöisessä mielessä tässä kaksikerroksinen kämppä, 3 makkaria, 2 kerrosta, niin kyllä tänne otan. Jos miettii yrittäjyyttä, niin alusta asti, jos teillä on kuitti, niin lähettäkää se heti kirjanpitäjälle. Koska sitten ei tarvitse lähettää mitään vuoden vanhoja kuitteja ja joutuu miettimään, että mikä on mikäkin ostos. Ilu on täällä raapinut päätä viimeiset 2 tuntia, kun sen pitää heittää kirjanpitäjälle kuitteja jostain vanhoista kuluista. Mutta tältä tää näyttää, niin täällä on tää etupihan terassi vielä. No ei semmoista tällaista. Niin kuin näkyy, tässä on hemmetisti liikennettä. Ja niinku hiekkapölyy vähän. Tää ei oo mitään premium-aluetta. Mut me oltiin vaan silleen, että me halutaan tulla vähän tänne eteläänpäin. Me ollaan niinku semilähellä Uluvatua. Ja mikä se toisen paikan, S-nimisen paikan nimi oli? Kuta selataan. On tää tavallaan eteläinen osa tätä paljon. Tässä oli teille room touri. Seuraavaksi me lähdetään surffaamaan. Okei. Tarvitsi muuta? En tiedä. Ollaan valmiita surfing. Tai en tiedä ollaanko valmiita surfing, mutta laitetaan koittaa. Vesipulla puhelin. Ei kai sitä muuta. Joo. Me ollaan tässä koko reissu oikeastaan miettinyt, että onkohan surffaaminen meidän juttu silleen. Että se ei ollut ehkä meidän niinku ykkösprioriteetti tää reissulla, vaikka paljon on tämmönen niinku surffipaikka. Niin ei ole ehkä ollut meidän NS ykkösprioriteetti, että päästään varmasti surffaamaan, mutta koska se nyt on tämän paikan juttu, niin kyllä se nyt pitää kerran koittaa. Ei ainakaan harmittaa, että ei olla testattu. Alkureissusta meillä ehkä pelotti kans vähän se, kun samaan aikaan just kun me tultiin, niin silloin oli se yksi suomalaisella oli se paha surfionnettomuus, mutta hän oli ilmeisesti sen verran kokeneempi, että se oli jossain aika isoissa aalloissa jo, ja meidän aloittelija, mikäli ja kurssia, meitä ei tästä mitään varmaan hirveän virallista kurssia tule, mutta aloittelupäivä, niin ollaan varmaan aika pienissä aalloissa, eli ei tässä nyt pitäisi hirveästi sattua. Äijä taas heittelee piruja seinille täällä.
Mut joo, tänne asti kun tultiin, niin pakko se surffaa jos kerran kokeilla. Missäköhän meidän ruopea on, kun sä näet 5 minuuttia sitten taksia? My brain is not braining. Tästä on vähän valkoisempi. Näkyy yksin. Tää huono valo on hauis näkyy. No varmaan näkyy. Tarvitaanko me se avain taas? Ei. Eli jätetäänkö me tää portti auki? Joo. Noni, tämähän on hyvä mesta. Ei hajuakaan mihin tultiin, mutta tämän mä katson mapsista ja tänne mennään. Tässä, ui! Tässä on viikun näköinen myös tää terassi. Erikoinen pahvimatka. Vähän huono kieli. Joo. Ja sit tuli paikalliset safkat. Nää maksoi semmonen vähän reilu 2 euroa laaki. Tässä mielenkiintoinen niinku tikun päässä on niinku kanaa. Mä veikkaan, että tää on niinku hitti. Tää on tosi vähän kyllä. Tossa on pääosanaa. Tässä on siis proteiinia ihan hyvin. Vähän papui. Joo, papui. Sitten on noit toisia papui. Vihreä papui. Ja sit jotain, tää chikun on taas tämmöstä jotain, tiiätsä, ei parasta chikunia. Mut katsotaan, lähdetään kokeilemaan. Mulla tää tulis. Oho. Onko pakku vai? Oh. Niinpä näyttää. On potku. Wow. Osi vähän. Ai vähän. Tää on selkeästi semmonen muussattu kana, mistä on sit heitetty tohon tikun päähän vaan vähän niinku jätskiä. Sit on jotain fritättä jotain silleen, että pysyy. Mut aika tydi. Friteerattu jossain chilin. Chili soosissa. Chili. Chili keittimessä friteerattu. Sisähän vetää sen kokonaan. Äijä ei niinku kysellä. Harmi kun ei oo vessapaperia kämpillä. Tästä tulee kyllä semipitkä semmonen vesiputouspenttö. Joo, me ollaan menossa tonne mereen. Onks maistanut muuta? Katsotaan, onks tää tulista. Tää päällimmäinen kana ei oo niin tulista. Ei. Toi tikun nukka oli kyllä. Sieltä lähti aggregaatti päälle, et saadaan lisää safkaa. Tää on tulista. Tää on aika tulista. Saa nähdä, pystyykö se vähän loppuun. Tää niinku tulisuus ei lopu. Ei, mä voin sanoa, että mitä enemmän syöt, niin sitä pahemmaksi vaan tulee nyt. Oho. Mä en tiedä, mut tääkin piti kokea. Vähän, jos olisi kielen poistettu hetkeksi, olisi ihan jees. Sulla ei repii. Kaveri on aivan jees. Johtuuko kuumuudesta vai? On täällä vähän kuumakin, mutta siis. Tähän tein tarjoilijakin tossa. Naureskeli. Naureskeli, kun katteli meidän toimintaa, että täällä on 3 ja ihan hätää kärsimässä. Kyllä mä haen nyt burgeri josta. Joo. Haetaan kunnon ruokaa. Tää on tätä paikallista meininkiä ihan oikeesti. Mä olin silleen, että mä haluan tänään syödä paikallista edullisesti. Mut tästä sai niinku 5 haarukallista vedettyä ja yhden vinksin 3 haarukallista vihreitä papuja ja paistettua papuja. Oliko toi vinksi tuli? Vinksi ei ollut paha. Onks tää se vinksi? Oh. Mut se näyttää kyllä pohjasti, että sä oon lillunut tossa niin super chili soosissa suhteen. Mä otan aina parta kannan. Eri hot. Tää vaan nauraa näyttää. Ai ja itkee mies. Vähän vettä päälle. Ai vähän. Mun korvat menee kukkaan tästä. Mut on tää nyt niinku hyvää, jos tykkää tulisesta. Mut me ei tykätä tulisesta. Ei, mä tykkään niinku sopiva tulisesta. Mä tykkään mielestä. Tää on extra hot. Toi vaan nauraskelee. Mä käyn naura kun meidät. Lima kuluu! Ei hyvä. Mitä kuuluu? Lima kuluu. Joo, alettiin katsoa missä me ollaan, niin me ollaan näköjään ihan väärässä osassa mihin me yrittiin tuli. Me yritettiin. Siis me ollaan niinku väärän puolella koko saarta. Tuolla me ollaan yötä, ton pinnin luona. Ja tänne Geiger Beachin luo lähelle piti tulla. Mut me ollaan niinku täysin eri suunnassa. Me ollaan tuolla. Joo. Ja mä en tiedä miten mä edes huomannut sitä siinä kun mä tilasin sen taksi. Mä otin sen taksin mennään suoraan semmoseen ravintolaan, paikalliseen ravintolaan. Niin mä olin silleen, että okei, tältä ravintolalta on 900 metriä siihen beachille mihin meidän piti mennä. Siellä olisi ollut yksi ihan siisti nähtävyyskin. Mut nyt vasta, kun mä avasin ton mapsin, kun mä oon luettanut kisen tuota suuntavaistoon koko ajan, niin se ranta oli lähellä ja on se tässäkin, mut ihan väärä ranta. Vähän eri ranta. Katsotaan, eiköhän tuollakin jotain surffausopettajia ole, mut katsottiin sieltä toiselta rannalta joku beginner surfing juttuja valmiiksi, mutta no, nyt katsotaan sitten täältä. No siis mitä mä googlasin, niin siinä saattaa olla yksi semmonen haaste, että
että tietyt rannat tai rantojen osat on silleen vaikeammin surffattavia. Siellä on kovempia virtoja ja muuta. Jep. Niin jos tuolla on nyt niinku joitakin kovat virrat, niin se ei sovi täysin aloittelijoille, niin sit mä oon vähän huolestunut. Jep. Joten katsotaan kuin meen käy. Joo, hypättiin nyt taksiin, kun tässä olisi vähän työmaa kävellä tänne kaupungin läpi. Kerätään varmaan just vielä surffaamaan. Jägää, toivotaan. 2 tuntia auringonlaskua. Kyllä vaikka ne riittää kuin tunnisetti, niin eiköhän päästä. No. Kyllä noi rannat on aina täynnä jotain opettajia, niin mä veikkaan, että niille ei hirveesti ole mitään tarkkoja aikoja, mihin aikaa pitäisi aloittaa opetukset. Thank you, boss. No ainakin tuulee ja on aaltoja, että ei kai surffaus muuta tarvi kuin aaltoja ja surffilauda. Missä se meidän surffilaudat on? Kumpaan suuntaan kävellä? Tuolla jotain tämmösiä lainelautailijoita. Täältä sinne suuntaan kokeilemaan. No, etsitään joku opettaja jostain, jos löydetään. Tää vähän vaikuttaa siltä, tää vesi nousee koko ajan tänne. Käveltiin koko biitsi läpi ja ei löydetty yhtään surffiopettajaa, joten varmaan mennään huomenna surffaan. Mut löydettiin kyllä paljon roskaa. Täällä on aika monen rannalla koko biitsi täynnä roskaa, koska täällä ei oikein toimi toi. Oho, nyt vasta alkaa tulee roskaa tuolla vaikka. Tulee niinku ihan kipeä. Täällä ei ihan toimi toi kierrätyssysteemi, koska ei täällä oo semmoista, niin rannat on täynnä muovia. Ikävä kyllä. Sairasta. Mut joo, surffaaminen siirtyy näillä näkeminen huomiselle, koska en tiedä onko tähän aikaa niinku ettei enää surffi prime time vai mikä homma, mutta voi olla tähän aikaa ei enää niinku vaan. Joo, surffiopettaja Tomuus oli pieni takaisku, niin nyt ei oo mitään tekemistä, tultiin ottaa yhdet bisset ja pikkupalaveri. Nykynuoriso. No joo, ei mennyt surffaus ihan putkeen, mentiin varmaan liian myöhään jotenkin ja sieltä ei enää saanut surffiopettajia. Tai ei löydetty ainakaan yhtään, niin huomenna uusi yritys vähän aikaisemmin sitten. Joo. Mä ajattelin, että nyt kun tässä ei ole mitään ihmeempää suunnitelmaa varmaan illalle muuta kuin töitä, niin mä ajattelin nyt etsiä itselleni Suomesta kämpää hommiin. Joo. Mä muistan, että just ennen lähtöä Balille räppaaja teki pari TikTokia, missä yritti etsiä mulle kämppää. Ja mä muistan, että ne kämpät oli semmosia, mitkä pystyis suoraan vuokraan netistä ilman asuntonäyttöä. Koska mulla nyt on vähän vaikea mennä asuntonäyttöön ja mä kuitenkin haluaisin, että sit kun mä tuun Suomeen, niin mulla olisi jo vihdoin kämppä, koska mä oon ollut aika pitkään Suomessa ilman jatkuvaa kotia, niin löydänköhän mä ne vielä. Täällähän näitä on. Vuokra-asuntoja täällä Espoon Nitku. Näin somesta, että Kliffalla ei ole tällä hetkellä kotia. Sopiskohan tää sulle, Verma? Täällä olisi kuule Espoossa niittykumpussa Kliffa sulle tilava yksilö. Ihan metron vieressä, rauhallinen taloyhtiö. Joo, se oli tommonen kuin Juli Living. Kai se täytyy Helsingistä tai Espoosta sitten kämppähommaa. Katsotaan nyt missä kaikkea näillä oli. Laitan nyt Espookin tuohon vaihtoehdoksi. Kyllä mä nyt vähintään jo 2 on tarviin. 2 tai 3, todennäköisesti kyllä 2, mutta pinta-alaa. Kai se 3 vai 4 vähintään. Joo, eiköhän noilla spekseillä päästä kattelemaan aika hyvin. Paikkoja mitä löytyy nyt näillä spekseillä on... Saunalahti, Nöykkiä, Vermonniitty, Matinkylä, Riisilä, Herttoniemi, Malmi. Mä kyllä luulen toi Nino Erling asuu Herttoniemessä, niin mä vähän luulen, että mun pitää muuttaa sen lähelle, koska sen kanssa voitais mennä salille, sen kanssa voitais hengailla aika paljon. Joo. Nino tuli nyt Helsinkiin muutenkin, niin pakko pysyä lähellä Ninoa, eli mä veikkaan, että se on kyllä toi Herttoniemi. Joo. Kai me sinne mennään. Eikö se ole ihan kiva paikka? No täällä on tämmönen. Katso kaikki talon vapaat asunnot, eli vissiin nähdään kaikki Herttoniemen asunnot. Nauraan kun multa on hiljaa kun mut saa nauraa. Joo, mennään vaikka parvekkeelle tai huoneeseen kattoon. Katsotaan nyt vähän rauhassa, ettei tuu ihan hätiköityä päätöstä. No niin, jatketaas. Katsotaan nyt noi Herttoniemen 2, 3, 35 ehkä. Sen 6. kerros, onko se ylin mitä on? 7, mutta se on 3. 49, eikö se aika sopiva mulle? 6. kerros, 49, 4. Tää on hyvä. Tuommoiset saarekkeet on ainakin ollut hyvin. Joo. Joo. Nää on kaiketi ainakin kaikki ihan uusia. Oho, mikä kiva partsi.
Tohon mahtuu vaikka mitä. Mä oon miettinyt vähän, että mä hommaisin kämppää semmosen kylmävesialtaa, että joka aamu voisi käydä semmosessa kylmävedessä heräämässä ja sit lähtee Ninon kanssa salille. Tohon mahtuisi semmonen. Okei, sauna. Vapautuu tänään. Tänään me ei vielä ihan tarvita, mutta... Jos mä oikein ymmärtän, niin täällä Juli-Livingillä ne kaikki on niinku... Kaikissa on takuvuokra 0 euroa ja nää on kaikki niinku ihan uusia kämppiä. Mä saatan olla vähän väärässä, mutta ainakin tää on ihan uusi kämppi. Ellei mä ihan väärässä. Laajakaista, joo. Vaikka tää koko on mulle kyllä paras. Makkari, tonne mä tarvitsen sängy, iso olkkari. Joo. Näyttää järkevältä. Joo. Vuokraan verkossa. Jos toi nyt on uusi kämppä, niin mä en ehkä tarvii mitään, mikä se on, näyttöä. Koska uusissa kämpissä nyt on varmaan aika hyvin kaikki kunnossa. Muutan vissiin helmikuun 20. päivä. Laitetaanko se? Joo. Tuskin meillä hirveästi muuttuu. Laitetaan se. Helmikuun 20. Yksi ihminen. Joo. Jos mä tällä laitan kämpän tästä vaan saan, niin... Helppoa. Ok, nyt on kämppä vuokrattu vissiin. Se oli aika helppo. Mähän siis joskus kesällä, kun mä etin jotain kämppää Helsingistä, mä kävin jossain Facebook-ryhmissä kaikissa, kun mä en voinut olla vuoden soppari, sit mä etin sieltä kaikkia kämppiä ja siellä oli 5 tyyppiä, ne laittamassa YVAV ja jonoa, niin en tiedä. Tämmöselle, ketä haluaa, että kaikki toimii yksinkertaisesti ja helposti, niin aika täydenne. Ei tarvi mennä näyttöihin pyöriin, vaan ottaa tosta hyvän kämpeen ja sit se on siinä. Ei kai siinä. Pitkästä aikaa oma koti pidemmäksi aikaa. Pääsee sisustaa, en muista koskaan viimeksi sisustanut siitä, on jo aikaa, ties kuinka kauan. En kyllä osaakaan sisustaa, mutta eiköhän me jotain keksitä. Pari pelipaitaa seinälle ja tälleen. No ei, en tiedä. Joo, ei kai siinä. Sitten varmaan ruvetaan editoimaan ja ruvetaan odottelemaan Suomen paluuta. No ei vaan, ei ihan vielä. On tässä melkein kuukausi vielä jäljellä, mutta kyllä se sieltä vaan lähestyy, ei sille mitään mahda. Mutta tässä kohtaa sitä alkaa jopa ehkä vähän odottamaan sitä. Et ei nyt vielä kiire pois, mutta ei ole haittaa tulla takaskaan. Pääsee vähän killaan painaa taas matseja. Niitä mä odotan kyllä paljon. Joo, ei kai siinä. Näillä mennään. Jos ei tänään enää mitään tapahdu, niin kiitos kun oot kattonut. Muista tilaa kanava, merkitsee paljon. Ja joo, nähdään huomenna. Moi. Siis... Tää on ihan kipeä myrsky. Joo. Nyt on vähän rauhoittunut. Joo, nyt on vähän rauhoittunut. Toi aikaisempi klippi, minkä mä otin niin pystykuvana, niin oli ihan jäätävä. Aivan siis jäätävä. On nyt selkeästi tämmönen pikku myrsky menee läpi. Meiltä lähti sähkö kokonaan. Joo. Mikä tää on? Sulla on kehtävä. Niin, mutta pitäis koko kaupungista lähteneet. Tai tiedäks, jos tää on kaupunki. Kyllä tuolla on ainakin valot päällä. No siellä kyllä on. Tossa on pihavalo päällä. Tuolla on sähkö, tossa on katulampo päällä. Joo. Naapuristakin palaa. Ja täällä on, mä en tiedä oleks me jossain sanottu, mutta täällä on siis vähän silleen, että vaikka on sadekausi, niin päivisi ei sadan melkein niin koskaan, mutta sit jos tulee sateen, niin tulee tälleen illalla kautta yöllä, että aika usein niin kuin, vaikka yöllä voi sataa, mutta tänään on ollut kyllä aika kova ukkonen. Ai on. Aha, sulakkeet palaa. Niin. Järjestys on palveluja kyllä. Se on sähkömies, se on putkimies ja se on portsari. Kyllä se... Arvittu, ettei normiittaa. Kyllä sun lääkkeet voi ennen nostaa. Eikä en oo mitään. Onko se kaikki päällä? Joo. Niin sä väänsit ne päälle äsken? Joo. Onko täällä joku päävirta? Todennäköisesti on jossa. Onhan tää jännittävää. Meitsin pitäis lähteä huomenna aamulla golfaamaan silleen 6.30 ja mulla on 20 pinnan akkuun. Pitäisköhän hostilta kysyä, että onko tähän jotain kikkaa kolmosta? Ja ainakin vastaan, että sä äsken aktiivisesti. Kyseisepä onko jotain kikkaa. Saataisko me yksi ukkonen video? Ui, sieltä tuli joku yö. Joku jättiläinen tuli päin. Sirkka siitä. Joo. Se oli vähän isompi. Kuttas tuohon, mikä se oli? Se ei sirkka. Hei, sirkka. Joo. Nyttäs vaan tohon täysin. Aataan, että we lost electricity. Oh, wait. Tää jätkä tulee varmaan heittää työhaalat jalkaan. Joo. No niin, hello, I'm your electrician. No, kahtella. Seurataan tilannetta. Mä annan sen rahaa. Ai se kävi vaan laittaa. Nyt on maksun meidän vuokran. I talk with the owner and it's 900. Ongelma ratkaistu. Yes. Thank you. Roope ilmoitti hostille, että sähköt lähti jossain minuutissa. Tänne tuli jo mies laittaa sähköt päälle. Nopeata toimintaa, hyvää palvelua. Kiitos, kiitos. Ja Kalle. Ei kai siinä. Hyvää yötä ja jatketaan videoa aamulla. Vamoo!